Termos. Ajattelin, että tämän videon aiheena voisi olla läppäri. Ei kuitenkaan se perus markettiläppäri missään Windows-sisuksissa. Tämän videon aiheena Chromebook. Mikä se on? Chromebook on siis läppäri, mutta sen sisuksista ei löydy Windowsia tai Mac OS:ää. Sen toiminnasta vastaa Chrome OS, joka on Googlen kehittelemä käyttöjärjestelmä. Chrome OS:n etuja on tasaisin väliajoin tulevat automaattiset päivitykset ja viruksista vapaa systeemi. Yleensä myös Chromebookit ovat halvempia kuin muut läppärit. Viime vuosina Chromebookien myynti onkin tasaisesti kasvanut ja Windows-läppärien myynti laskenut. Siltikin Windows-läppäreitä myydään yhä huomattavasti enemmän. No, jos Chromebook on niin hyvä, niin pakkohan tässä on olla joku juju. No, on siinä. Seuraava ominaisuus on yhtä aikaa Chromebookin paras ja huonoin. Riippuu miltä kantilta katsoo. Chromebook vaatii käytännössä koko ajan nettiyhteyden ja tiedostojen tallennus tapahtuu käytännössä pilvitallennuksia käyttäen omalle Google-tilille. Google-tili on siis se oma Gmail-osoitteesi, millä olet todennäköisesti kirjautunut myös Android-puhelimellesi, siis jos sellaisen omistat. Toki on Chromebookissa 16 gigan sisäinen muisti ja yleensä paikka myös SD-kortille, mutta pilvitallennus on se, minkä ympärille käyttöjärjestelmä on rakentunut. Pilvitallennuksen hyvä puoli on siinä, että tiedostot ovat tallessa, vaikka Chromebook hajoaisi tuhannen päreiksi. Ostat vain uuden Chromebookin ja kirjaudut omilla tunnuksillasi sisään ja jatkat siitä, mihin jäit. Esimerkiksi puhelimella ottamasi kuvat löytyvät näppärästi Google-kuvat-palvelusta, mikäli olet laittanut synkronoinnin päälle. Jatkuva nettiyhteyden tarve ei välttämättä haittaa, koska moni tietokoneella aikaansa viettävä käyttää sen ajan netissä. Mietipä nyt. Sähköposti, Facebook, YouTube, Netflix, uutissivustot ja niin edelleen. You get the point. Muutamia sovelluksia pystyy käyttämään myös offline-tilassa. Sovellukset, joita asennat Chrome Web Storesta, toimivat selaimessa, koska käytännössä Chrome OS on melkeinpä Chrome-selain. Muutamia poikkeuksia lukuun ottamatta. Windows- ja Mac-sovelluksia on turha yrittää tähän käyttöjärjestelmään tunkia. Ei toimi, ei. Eli, jos työsi takia vaikka jokin Windows-sovellus on välttämätön, unohda Chromebook. Skype esimerkiksi ei toimi Chromebookilla. Mutta videopuhelut voi hoitaa myös esimerkiksi Hangout-sovelluksella. Myöskään ammattitason kuvan käsittely ja videoeditorit eivät tällä kokoonpanolla pelitä, eikä niitä ole saatavillakaan. Ai niin, tulostaminen. Chromebook tukeutuu Google Cloud Print-systeemiin, joten et voi vanhaa tulostinta tökätä kiinni koneeseen ja alkaa tulostamaan. Tulostimen on tuettava Cloud Printtiä, tai vaihtoehtoisesti vanha tulostin on oltava yhteydessä nettiin Windows- tai Mac-koneen kautta. Eli, loppujen lopuksi. Chromebook on nopeasti käynnistyvä, aina ajantasalla oleva virusvapaa läppäri hyvällä akunkestolla, joka sopii aika monelle Pertti- ja Pirkko-peruskäyttäjälle. Kunhan vain edellä mainitut muutamat asiat huomioi, kannattaa Chromebook pistää harkintaan. Hei, oma anoppi on käyttänyt Chromebookia jo muutaman vuoden ajan, ja voin kertoa, että ne ovat olleet suun epävirallisen IT-tukiaikani helpoimmat vuodet. Usko pois. Ai niin. Tiesitkö muuten, että Chrome OS voi asentaa ihan tavallisenkin läppäriin? Pistä peukkua ylös ja pista kommenttia tuonne alakertaosastolle, niin voidaan tehdä vaikka tutoriaali, että missä näytetään, kuinka homma hoidetaan. Kiitos kun katsoit videon. Nähdään seuraavan videon merkeissä. Kari kiittää ja kuittaa.